Ensinnäkin voisi sanoa pari sanaa tästä avoin tiede- ja tutkimushankkeesta eli ATT-hankkeesta. Se käynnistettiin 2014 ja jatkuu 2017 vuoden loppuun asti. Siinä niin kuin ei ole niin, että nyt saneltaisiin, että mitä tulee tapahtumaan, vaan meillä on kyllä tiekartta, eli tämmöinen suunnitelma, mitä nyt näiden vuosien aikana on tarkoitus saada aikaan. Mutta että käytännössä se on sitten tämmöistä yhdessä tekemistä, yhdessä sopimista. Ja ajatuksena on se, että kaikki organisaatiot ja niiden ihmiset ja tutkijat, hallinto, rahoittajatahot ja niin edelleen, niin on sitten mukana tässä yhteisessä ponnistuksessa. Ja tavoite ei ole yhtään sen pienempi kuin, että Suomi on sitten 2017 johtavia maita avoimissa tieteissä ja tutkimuksessa. Ja sitä kautta niin kuin meillä olisi sitten, voisiko sanoa, maailmanluokan edellytykset tehdä tutkimusta myös eteenpäin. Ja jos sitten tästä niin kuin avoimesta ja tieteestä ja tutkimuksesta ja hankkeesta vielä yhden asian nostaisi esille, niin tämä tiekarttadokumentti, joka löytyy verkosta, niin siinä on aika paljon sitten kuvattu sitä, että miten on tarkoitus edetä ja millä tavalla sitten eri esimerkiksi tutkijat tai muut intressitahot niin pystyisi sitten mukaan tulemaan. Et meillä on aika avoin yhteistyökulttuuri, monta työryhmää ja erilaista tämmöistä teemaryhmää. Sinne voi kuka tahansa sitten lähteä mukaan ja kertoa, että mitä ajattelee ja millä tavalla voisi sitten tukea tätä yhteistä tekemistä. Mutta tosiaan, jos sitten tästä tiekartta-asiasta niin menisi siihen, voisiko sanoa, muutokseen, mikä tässä on tapahtumassa, niin ensinnäkin tässä on kyse siitä, että niin kuin tieteen perusasioita kirkastetaan tässä digitaalisessa maailmassa. Eli kun aikoinaan tiede syntyi siitä, että pitää pystyä rakentamaan se aiemman tutkimuksen pohjalle ja toisaalta sitten piti pystyä varmistamaan, että se tehty tutkimus on ihan oikeasti totta, niin digitaalisessa maailmassa nämä asiat on sitten semmoisia, joita täytyy vähän uudesta kulmasta miettiä. Ja toisaalta niin kun lähdetään ihan tieteen perusasioista, katsotaan miten ne toimii täällä digimaailmassa ja sitten toisaalta niin mennään siihen, että mitä hyötyä tutkimus sitten voi tuottaa yhteiskunnalle, sanotaan vaikka koulutukseen, ihan kansalaisille, yleensä yrityksille, kaikenlaiseen niin kuin siihen, mitä niin kuin yhteiskunnassa näitä haasteita meillä koko ajan enemmän on. Ja sitten samalla pitää sitten tämä osaaminen huolehtia kuntoon. Niin tässä meillä on koulutus käynnistymässä nyt, jossa sitten katsotaan sitä osaamispuolta tänä syksynä ja sanotaan 2015-2016 vuosina kova panostus siihen. Ja sitten toisaalta tämä infrastruktuuripuoli, että miten nämä asiat sitten käytännössä hoituu hyvin ja tehokkaasti. Eli pyritään tekemään mahdollisimman vähän semmoisia tutkijoita ja muita käytännön toiminta kuormittavia ratkaisuja ja sitä arkipäivän karheutta niin kuin välttämään ja asiat helpoksi ja selkeäksi hoitaa kuntoon.